Terve. Tässä minä taas, Suomen Kennedy. Sitähän minä olen 25 tuntia jo vuorokaudessa. 8 päivää viikossa. 400 päivää vuodessa. I am Suomen Kennedy. Jes, tälleen se on kaksospojalla käynyt. Näin minä tänään mietin. Jos joku olisi kysynyt minulta kauppareissulla, what your name, boy? I am Suomen Kennedy, of course. Näin minä olisin varmaankin sanonut. Ei minulla olisi tullut mieleen sanoa, että minä olen Timo. Timo-poika. Minä olen sanonut, että I am Suomen Kennedy. En olisi sanonut, I am Finland Kennedy. War Kennedy number one. John F. Kennedy number two. Now, Brad Pitt. Tähän aiheeseen palaan jälleen. Brad Pitt number two. Suomen Kennedy number one. Anchomi number one. Tältä se välillä kuulkaas tuntuu. Ei enää riitä, että minä olen pelkkä. Se oli vitsi. Pelkkä Suomen Kennedy. Joo, pelkkä. Sekin on jo 100 poikaa vastaan. Kaiken huipuksi Suomen Kennedy kuvittaa itsensä maailman komeimmaksi pojaksi. Semmoinen, että jos hän haluaa tytön, hän melkein ottaa sen. Nimenomaan ulkomaan tytön. Hän kirjoittelee tytöille, että sinä olet liian kaunis minulle. Mutta sehän on pelkkää valetta. Se on tämmöistä lirkuttelua Suomen Kennedyltä. Koska Kennedy tietää, hän on ykkönen. Hän on paras ja kaunein ja komein ja siis joka hommassa periaatteessa. Etenkin Suomen Kennedynä hän on number one. Joo, eli hän sitten kuvittelee tämä Suomen Kennedy, että kaikki tytöt lakoo hänen edessään, ulkomaan tytöt. Nyt jätän kokonaan nämä suomitytöt pois. En edes muista, että onko Suomessa tyttöjä. No on se siitä. On tai ei, minä kyllä täällä pärjään, ei siinä mitään. Onhan minulla somen. No nyt aina minä sekoan 10 jälkeen. Siis 10 tytön jälkeen. Ja nimet olivat, no enhän minä niitä muista. Sehän on mahdotonta. No, Kelly Kate ja Kake. Niin sehän oli siis lempinimi sille häikäisevälle tummalle kaunottarelle, mikä äijän rumilus on Kake sentään. Joo, tälleen se niin kuin menee sit nuppiin, että kaksospoika on semmonen, että sille ei kannata sanoa, että sinähän olet kuin Suomen Kennedy, sinähän olet kuin Brad Pitt. Brad Pitt on kuin sinä. Ja sitten sinä olet niin komea ja kaunis. Tämä poika, niin se uskoo kaikki. Se uskoo ihan. 100-0, niin perhana se jätkä on just semmonen, kun sitä sanotaan. Se ite, niin kuin sen jälkeen niin kuin tietää, että minä olen se ykkönen, playboy number one, bachelor, niin ei enää riitä pelkkä bachelor ykkönen. Pitää olla bachelor. Semmonen poika se velikulta on, mut loppujen lopuksi ihan hyvä. Aha, Anita. Mitä se nyt?
että oot herty girls, mitä se, tuohon tuli ylös, että Anita ja vihanen naama, että se jotenkin tietää, että mä teen tämän videon nyt muille, en hänelle, muille tytöille. Okei, kohta saatte tämän eteen, siis tämän pojan, Suomen Kennedyn.